Anna minulle olutta. Tästä tulee pitkä yö. Tapasimme Gangesin rannalla Benaresissa. Satut virittivät sillumeita ja katselivat jalkapalloa minitelevisiosta. Ja minä katselin kanssasi mailleen menevää päivää. Sinä olit töissä Berliinin Tempelhovin hautausmaalla. Ja minä päiväämättömien kirjeiden kantajana Tanskan Aarhusissa. Ja sinä kysyit minulta, miksi ihmiset meillä pitävät valoja öisin. Minä sanoin meidän ylläpitävän keskiaikaa pitkitetyssä katedraalin valossa, vaikka minä mitään tiennyt. Me olimme vähän yksinkertaisia ja vähän hujan hajautettuja. Ehkä minun tummennetut lasini olivat hätävarilun liioittelua siihen aikaan yöstä. Anna minulle olutta, tästä tulee pitkä yö. Muistan, miten pidättelit naurua, kun makasin kelteisilläni leiripaikalla joen rannassa Sikkimin Joksumissa. Ja pikkubussillinen ranskalaisia vuoristokiipeilijöitä singahti siihen kuin tyhjästä. Ja muistan, miten minua kuumotti, kun kerroit rakastelleesi satunnaisen katuilveilijän kanssa Pariisissa, vaikka minä luulin sinun olleen äitisi kanssa Roomassa. Omista luvattomista poissaoloistani minä vaikenin, töistäni vailla tarkoitusta, unista vailla tarinaa, leikin ristiin rastiin nimettömillä. Anna minulle olutta, tästä tulee pitkä yö. Naisten kimeä laulun keskeltä kuulin junan. Kuulin vanhan höyryveturin puuskuttavan. Asemalaiturilla vanha nainen kykistyi viereeni, nosti hameensa ja vartosi tovin. Noro tuli. Käänsin hänelle selkäni. Hän tuskin muisti minun koskaan olleen olemassa. Koksi haisi. Lapset kirmasivat pakoon.
ranteet ja nilkat helisten. Julkisessa käymälässä vesi tippui sinkkiämpäriin ja sanoi go, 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 go. Odotin ja odotin sinun astuvan junasta asemalaiturille. Näin sinut ja leväytit reppusi kiveykselle. Juoksimme toistemme syliin. Tuhannen tuhatta kertaa juoksimme toistemme syliin. Anna minulle olutta, tästä tulee pitkä yö. Minä odotan ja odotan jälleen kerran junaa. Matkustajat nostelevat raskaita matkatavaroitaan edestakaisin asemalaiturilla, ikään kuin tietämättä, ovatko lähdössä vai vasta saapuneiden joukossa. Aikataulut ovat hylänneet tämän levottoman gallerian. Veturit puskuttavat toimettomina pääteasemillaan. Epätodellisen teatraaliset pyhiinvaellus- ja riemukulkueet syöksähtelevät hirvittävästi metelöiden sinne tänne, eksyneitä turistiryhmiä tönien ja sättien. Umpikujiin kokoontuneet tyhjän toimittajat seuraavat toimitusta huvittuneina vetoa lyöden, harittain maanisesti silmiään ja vispaten jaloillaan rytmiä kadonneelta 1960-luvulta. Anna minulle olutta, tästä tulee pitkä yö. Muistatko, miten vieraita me olimme Goa rantakasinoilla, rihkamaelämysten ja konejumputuksen keskellä, merkillisillä vekottimilla kalustetuissa hotellihuoneissa, hyväntekeväisyys ilmeet basaareissa ja toreilla, kumarat työtä jäljittelevät asennot internetkahviloissa, turistit teatraalisine kuvakulmineen, turistit mielikuvituksellisine dieetteineen, turistit ennustettavine aikatauluineen, eriskummallisina ryhminä liikkuvat kameraseurueet, leekomaisesti liikehtyvät purret Intian rannikolla, tuliapinat varastavat tupakat heti, kun silmä välttää, ja illassa toiseen kädettömät uusguinealaiset ihmissyöjät tanssivat suuren nuotion äärellä meille, illasta toiseen kädettömämpinä. Anna minulle olutta, tästä tulee pitkä yö. En ole kuullut sinusta vuosiin, ovatko säädesi yhä karvaiset? Onko poskissasi yhä ne suloiset hymykuopat? Oletko yhä kanssani eri mieltä siitä, mitä aamuyön tunneilla tehdään? Nyt sinä olet järkyttävän kaukana. Olet 7000 kilometriä honkkaavaa rautatietä. Olet kauempana kuin Timbuktu. Asut varmaan jonkun saksalaisen insinöörin kanssa Münchenin esikaupungissa. Ja taatusti sinulla on ainakin 4 lasta, joista kaikista tulee insinöörejä. Nakakäärmeet nuokkuvat akasia pensaissa kuin unohtuneet päällystakit yökerhon narikassa.